moi. Sopea RTTP tai PyProTTP. Ja mun täytyy heti ekana nyt oikeastaan sanoa se, että musta ei kuulunut mitään parin päivän sen takia, koska mun piti tehdä toissapäiväiseksi videoksi semmonen, niinku, että mitä mun setutti tulee pitämään sisällä video. Mutta ainut vaan sitten, että mä menin käymään sitten toissapäivänä justiin vähän niin kuin mä olin oikeastaan uppaamassa sitä videoa mun kanavalla, sultiin tehtyä päivää etuessa valmiiksi, niin mä menin käymään ostoskeskuksessa ja mä satuin löytämään sieltä oikeastaan kaiken, mitä mä tarviin niin kuin videoiden tekoa varten. Tai ei videoiden tekoa varten, kun siis taas etuppia varten. No videoiden tekoa varten kanssa osittain kyllä. Niin sitten mä ajattelin, että ei mulla mitään järkeä alkaa nyt niin kuin uppaamaan videoa, että mitä mun setuppi tulee pitämään sisällä. Ja sitten mä jo pari päivää myöhemmin, mä jo laitan semmosen videon, että tässä on mun setuppi. Mä en nähnyt mitään pointtia siinä, joten mä ajattelin, että mä käytän senkin ajan, mitä mä olisin käyttänyt normaalisti videoiden tekemiseen. Mä käytin tuon setupin kasaamisen kaiken sen ajan, ja se vaan tuntui paljon paremmalta, joten mä tein niin. Mutta ennen kuin mennään itse setuppiin, niin mä haluan näyttää vielä yhden jutun. Eli mä kävin hommaamassa itselleni aikaisen joululahjan nytten. Ja mä en ole varmaan kertonut sitä aiemmin mun kanavalle, mutta mä oon lumilautaillut 8 vuotta. Niin mä ajattelin nyt, että mä oon lasketellut oikeastaan yhdellä laudalla koko sen ajan. Niin mä ajattelin, että vittu, mun on pakko vaihtaa nyt lautaa, joten mä kävin hakemassa tällaisen. Se on Burtonin ripkoordi. Se on tota lauta, mitä on kehunut aika paljon porukka kaikilla foorumeilla. Ja sitten pari kaveria omistaa kanssa tollasen, niin ne on sanonut kanssa, että se on tosi hyvä lauta, koska toi sopii kaikkeen. Kaikkiin tyyleihin, eli tolla voi heittää reileistä tai hyppyräistä, ahan lasketellakin muuten vaan sitten. Mun vanha lauta oli tehty pelkästään laskemiseen, ja se oli niin painava, että mulla oli pakko vaihtaa lauta. Muuten mä olis välttämättä vaihtanut sitä. Mutta mulla se edelleen, se vanha lauta on siis tässä. Mä ajattelin, että mä otan siitä siteet tohon mun vitu uuteen lumilautaan, mutta ei ne käy, se tarvii jotkut helvetin erikoisiteet, eli mun täytyy mennä hakemaan ne oikeastaan kohta. Mutta mennään itse setuppiin sitten, eli tässä on setuppi. Sieltä löytyy vaikka ja mitä. Ja mä oon muuten pahoillani kanssa siitä sitten, että mä en tiedä yhtään, että kuinka paljon tää kuva heiluu. Tätä on tosi vaikea kuvata GoProlla silleen, että tää kuva ei heilus yhtään. Koska se on vaan yksinkertaisesti, se on ihan mahdotonta. Vähänkin käsi tärähtää, niin saman tien tärähtää kuvakin aivan perkeleesti. Mutta ei anneta se haita, mä yritän päästä tästä menemään jotenkin. Eli lähdetään tästä tuolista. Eli mulla on ollut nyt tässä viimeisen, olisiko ollut 4 kuukautta AK Racingin oranssimusta pelituoli. Oli vähän kallis, mutta on ajanut asiansa. Mulla on aina ollut vähän huono selkä, niin tää on jotenkin poistunut se ongelma. Mulla ei enää sattunut selkää, niin kun jos mä oon kauankin ollut tyylin tietokoneella tai jotain. Mulla oli aina ennen ollut se ongelma, että mulla on sattunut ihan vitusti selkään aamulla, kun mä oon herännyt. Se on aina ollut sen takia, että mulla on aina ollut paska tuoli oikeastaan. Nyt kun mulla on toi tuoli ollut, niin ei ollut mitään ongelmaa. Eli on ollut hintansa väärti. Sitten kun mennään tästä tänne, siitä löytyy digiboksi. Siitä löytyy Pleikkari 3. Pleikkari 3 HDMI-johto on tässä. Sen takia, koska mä ajattelin, että mä ehkä katon ilmalla Netflix tai jotain tai jotain vastaavaa. Kun mä en ole vielä ihan varma, niin mä oon laittanut sitä kiinni. Sitten löytyy Pleikkari 4 somasta tästä vierestä. Sitten löytyy tommonen valo, mitä mä haluaisin erikseen mainita. Se on nyt mulla tämmönen hätävaran valo oikeastaan. Mä huomasin, kun mä kuvasin tätä kerran aiemmin tätä videoa jo, niin mä huomasin sen, että tässä ei ollut valoa niin kuin oikeastaan yhtään. Niin mä olin pakko ottaa toi käyttöön. Mut kuitenkin. Xboxin ohjain. Sitä varten, että mä voin pelata Steamin kautta pelejä suoraan Xboxin ohjaimella. Sitä voisi pelata Pleikkarinkin ohjaimella, mutta mä en siihen oikein luota enää nykyään. Se on yhden ohjaimen, multa on hajottanut, kun mä lataan niitä DS-tuulla ja kaikkea muuta. Sitten löytyy Astron Mix-amppi. Siinä ei ole vaan toinen johtaja tällä hetkellä kiinni, koska kuuntelin musiikkia äsken justiin noilla Astroilla. Sitten löytyy toi Rockatin konehiiri. Ollut käytössä aika kauan jo, ei ollut mitään valittamista, en tuu vaihtamaan sitä vähän aikaa. Sitten löytyy Logitechin G710 Plus näppi. Tämä on toinen tällainen, mikä mulla on. Mulla oli yksi aiemmin, mutta mä tuhosin sen vahingossa kahvilla ja batterilla oikeastaan. Ne kummatkin kaatoi tämän päälle, niin se otti itseänsä siitä. Sitten seuraavana, no siinä Pleikka 4 ohjaa mun toinen puhelin. Mä käytän tätä silloin, jos mä oon laskettelemassa tai jossain, missä mä voin pelätä sitä, että mun puhelin tippuu tai hajoaa. Sen takia, koska mulla on itselläni iPhone 5S, niin mä haluaisin välttämättä sitä rikkoa oikeastaan. En mä halua tätäkään kyllä rikkoa, mutta kuitenkin jotenkin. Mä oon tottunut käyttämään tätä aina silloin, kun mä lähden jonnekin hevon vittua. Sitten Astro A40 headsetti. Sitten löytyy ensimmäinen näyttö. Se on Philipsin 24-tuumainen 1 millisekunnin vasteajalla oleva joku pelinäyttö. Ajanut hommansa tosi hyvin tähän asti. Ja tulee kyllä ajamaan varmaan vielä aika kauankin. Sitten uusi näyttö, minkä mä kävin vasta hakemassa oikeastaan, olisiko ollut eilen vai toissapäivänä, en muista enää. Eilen tai toissapäivänä haettu näyttö kuitenkin 23,8 tuumanen Samsungin
joku Full HD-näyttösysteemi. Se on 4 millisekunnin vasteajalla oleva. Tää sopii tosi täydellisesti tietokoneen näytöksi. Mä koitin pelata tällä pleikkarilla, mutta jotenkin tää tuntuu vaan paljon paremmalla tietokoneella, joten mä päätin, että tää on tietokoneen näyttö. Sitten löytyy Logitechin webbikami C920, jos mä nyt oikein muistan. Toi on ihan 1080p-resoa ja pyörittävä Full HD. Webbikami, mikä ei kuormita konettakaan hirveästi, vaikka sillä nauhoittaisi kauankin, mikä on tosi hyvä. Sitten löytyy, vikana löytyy tää mun entinen päänäyttö, eli nykyinen toinen näyttö. Tää on AOC, olisiko ollut 23-tuumainen näyttö. Sekin on kans Full HD ja ajaa hommansa hyvin, eli ei oo mitään valitettavaa. Sitten vielä täällä viimeisimpänä, oikeastaan melkein viimeisimpänä, löytyy Blueyerin mikrofoni, johon on sitten, mä oon vihdoinkin saanut hommattu sen pop-filterin. Mä löysin musiikantista ton filterin, ja tää ei muuten millään kiinni tässä. Tää on vaan heitetty täältä ympäri, tällä pidikkeellä. Se lähtee tuolta, se menee tonne Blueyerin takaa tonne, ja se tulee täältä pihalle, mutta se tukee itseänsä tän varassa, niin se pysyy siinä, eli siinä ei, ei siihen tarvi tähän mitään. Siihen oli pidikkikin, mutta vittu se ei toimi oikein, niin mä voin käyttää sitä. Sitten mennään koneeseen, eli täällä on tää iPhone 5S, mistä mä aikaisemmin puhuin. Sitten löytyy tää adapteri, että mä oon saanut Xboxin ohjaimen toimimaan, Guitar Heron kitaran toimimaan. Sitten löytyy mun kone, joka on tehnyt työtä sen viimeiset 4 vuotta. Mä tajusin just, että kun mä heitin ton helvetin adapterin tohon koneen päälle, niin tosta tuli vaan pölyä pihalle, eli se kannattais varmaan ehkä jossain vaiheessa vähän pyyhkiä, mutta ehkä mä tein sen joskus. Sitten kuitenkin tää kone 4 vuotta sitten koottu, edelleen ajaa hommassa tosi hyvin, ei oo oikeastaan ollut mitään valitettavaa. En oo joutunut vielä tilanteeseen, että mulla ei riittäisi tehot johonkin. Mutta kuitenkin tätä täytyy päivittää. Jossain vaiheessa mä oon huomannut, esimerkiksi kun mä striimaan, niin mä oon huomannut, että välillä mulla alkaa potkemaan resoluutiot vittuun siitä striimistä. Mutta se on sen takia, että mun kone ei vaan jaksa enää pyörittää niin helvetin hyvää kuvaa koko ajan, plus kun mulla on aina kaikkia muitakin ohjelmia siinä päällä taustalla, niin se on koneelle, se on tosi raskas prosessi kokonaisuudessaan, niin sitä pitää päivitellä vielä vähän sen. Sitten löytyy vielä tää 4. näyttö. Ihana 4. näyttö. Se on Thomsonin 47-tuumainen näyttö, tai ei se on näyttö, se on telkkari, ihan sama näyttö, tai telkkari, sama asia se on. Mut kuitenkin niin, tätä mä käytän sitten välillä siihen, että esimerkiksi jos mä pelaan Pleikkari 3 jotain tai mä haluan katsoa Netflixtä jotain. Ja sitten vielä se, että jos mä tyyliin teen jotain bannereita tai jotain vastaavia tuolla fotarilla tai sitten koodaan jotain nettisivua, niin mä pystyn tällä kattoon saman tien se ero, että miltä se näyttää pikkunäytöltä verrattuna isoon näyttöön. Koska jos te olette tehnyt bannereita tai mitään, niin mä voin sanoa, että se ero tulee olemaan aika huomattava. Kattokaa aika pikkunäytöllä jotain bänneriä, tehkää joku pikkubänneri ja sitten kattokaa sitä isolla näytöllä. Te huomaatte eroa sitten saman tien. Sitten tätä multa oltiin kysytty jonkun verran kaverta, tai kaverit on kysynyt tätä jonkun verran multa, että mitä sitten kun tää näyttö on tässä koko ajan, ja jos mä istun tossa, niin mun on koko ajan toi tuoli vähintään tiellä. Se ei ole tiellä, ei ole ollenkaan tiellä. Koska ensinnäkin tätä telkkaria saa siirrettyä aina ihan tähän asti tämän pidikkeen varassa, jos on tarvis. Ja sitten toinen, että tää on tämmönen niin sanottu kyynärpäätaktiikalla oleva, kyynärpäätaktiikalla kiinnittää telkkari tässä, että tätä voi vetää tästä, ja tää telkkari tulee mukana. Aina näin, ja esimerkiksi jos nyt menee katsomaan, niin se on liikkunut nyt jo huomattavasti. Ja sitten otetaan vielä huomioon, että sen saa ihan vedettyä ihan seinään kiinni kokonaan. Plus sitten, kun sä saat vielä tätä vedettyä näiden kiskojen avulla ton, mitä tuossa on toi välimatka vielä, niin telkkari alkaa suunnilleen tästä vasta sitten, jos sä haluu vetää ihan tänne reunaan. Mikä tarkoittaa sitä, että mä voisin istua siinä vaiheessa vaikka ihan tossa, missä toi tuoli on nyt noin kaukana tosta pöydästä, ja kuitenkaan mä en olisi ton TVn tiellä. Mutta ei siinä sitten varmaan oikeastaan oo sen kummempaa. Se mitä mun täytyy vielä hommata tähän setupiin on yksi valo. Mä menisin pahoinpidellä tuon yhden valon jo tuolla. Mut kuitenkin yksi valo, semmonen kunnollinen valo, joka tulee tohon näytön päälle tai johonkin vastaavaan. En tiedä vielä oikein mihin, mut kuitenkin yhden näytön. En mä näyttöä enää tarvii yhtäkään. Yhden valon mä tarviin vielä. Sitten ehkä uusin mun Elkaton sen takia, että Elkato on alkanut vähän sanomaan nyt sellaisia juttuja mulle, että olisiko sinua aika usean minut. Ai niin, mä unohdin muuten näyttää se Elkaton. Se Elkaton on täällä takana kiinni koko ajan. Se on tässä. Se on aina tuolla takana vaan sen takia, että ei sitä tarvii olla näkyvillä oikeastaan. Siihen kun lyö johot vaan kiinni, niin se on koko ajan toiminnassa. Ja siihen tarvitse koskea se enempää. Ja sitten ehkä se Elkaton HD60, ehkä on hommaamassa sitä. Ja sitten vielä sitten mulla puuttuu HDMI-splitteri vielä sitä varten, että mä pystyn säätämään sitä helposti napin painalluksella esimerkiksi, että milloin mä haluan isolle näytölle jonkun kuvan tyyliin tietokoneella tai jotain vastaavaa.
Niin sen mä tarviin vielä. Mut muuta mulle ei tule ainakaan tähän hätään mieleen muuta, mitä mun pitäisi hommata. Mulla on tulossa tohon mikrofoniin. On vielä tulossa semmonen standi, mä tilasin perjantaina se. Nyt on sunnuntai, eli se tulee joskus ensi viikolla pitäisi tulla kuitenkin. Semmonen standi, että tää mikki on tässä tuolla näytön takana ja mä voin vetästä sen sitten täältä aina, kun mä tarviin tähän ja sitten laittaa pois. Koska silloin mä saan sen pois tästä eestä. Se nyt ei oo hirveästi siinä niinku, hirveästi oo eessä, mut kuitenkin se on jotenkin, se tuntuu kuitenkin, että se on vaan paremmalta, että se olisi piilossa kanssa vähän enemmän. Mut tässä tää setup-video alkaa muuten olemaan. Mä oon pahoillinen, jos tää kuvaa heilu paljon, mut kuten edelleen, mä voin sanoa sen taas. GoProlla ei ole niin helppoa kuvata, kun ei ole mitään sellaista pidikettä tai vastaavaa. Enkä mä näe itsekään tätä kuvaa, mitä mä edes kuvaan oikeastaan. Niin, se on vähän niinku sellainen juttu, että no can do. Mutta tässä mä tuun tekemään videoita ja striimaamaan ja kaikkea tällaista, mitä sitten ikinä teenkään koneella. Mutta tää video alkaa muuta olemaan tässä. Mä oon PRTTP tai PyPrototype. Ja nähdään seuraavassa videossa tai striimissä tai jossain. Moi!